Ja tänään me yritetään elää eurosta koko päivä. Yritetään saada juomat, meillä on nyt euro Joonatanilla. Ja sä voit kertoa loput. Niin, tää on meidän nyt kanavan alku. Me ollaan niinku Mini Andreas Tolonen ja Mini Daniel Ahola. Meidän oikeat nimet on Mikael Palme ja sitten Joonatan Kalli. Joo, ja sitten me yritetään kirjoittaa ja pyytää ihmisiltä rahaa ja vaikka juomaa. Ja meidän tavoite on päästä pizzeriaan ja saada juomat ja jotain, niin että me saadaan kello on 8 ja nyt kello on 4, joten nähdään video parista. Tää oli vaan intro shortti. Jos kohta tapahtuu ihan sairas juttu, kannattaa mennä sinne asti, nähdään siellä. Ai, jätä se käs! No niin, moi kaikki. Tänään Tuijon lähemmäs. Tänään mun ja Joonatanin uusi kanava. Ja me aloitetaan tekee tätä ja meidän kanavan nimi on, niin kuin näette siitä kanavasta, Mini Andreas Tolonen ja Mini Daniel Ahola. Siis me ollaan Jontukaan isoja fani, koska me tykätään niiden videoista, kun ne makustaa kaikkia tälle. Ja nyt me niinku aloitetaan ihan 1 eurosta, yritetään saada rahaa ja meidän tavoite on päästä pizzeriaan. Ja me sitten Lahden. Ja meidän tavoite on päästä pizzeriaan ja jotain juomista vai mitä. Ja nyt se alkaa nähdä siinä, kun tapahtuu jotain. Nyt me mennään S:lle ostaa eurolla meille 50 sentin vedet. On vähän jano. Oltiin uimassa just rannalla, niin kuin näkyy Mukkulan ranta paras. Paras uimapaikka. Melkein Merskokantti ja Herkku. Niin, no niin, mennään suoraan asiaan. Tässä matkalla me yritetään saada niinku kaikkea rahaa ja näin yritetään saada siis kuvaajallekin pitää antaa vettä. Mä tiedän, tässä vähän kestää, mutta ihan vähän ehkä minuutti, 2 minuuttia, niin ja tavoite muistakaa. Siis meidän kuvaaja ei halua ihan hullu asia. näkyä Jätkä vielä kerran. Joo, ja sitten me saadaan toivottavasti vähän yli 10 euroa. Saadaan 1 iso pizza ja kaikille vaikka kokikset. Ja kyllä tässä matkalla vähän tätä tulee. Niin moikka. Niin nyt tulee joku ihminen, katsotaan saadaanko rahaa. Oota. En halua kuvaa ketään. Moi, hei anteeksi. Hei anteeksi. Mitä? Oisko sun antaa vähän kolikoita meille? Ei oo yhtään kolikkoa. Korttireissuilla. Okei, hyvää päivän jatkoa. Ekasta ei tullut, no niin sieltä tulee heti toinen. Odotetaan. Hei anteeksi. No ei kiinnostanut, mut katsotaan sit kun tulee enemmän. Seuraavat kyllä me saadaan, älkää huoliko. Joonata yrittää nyt ehkä. Niin kuin näitte. Tämmöistä tää Suomi joskus on. Ei vastata, ignorata, mutta seuraavat tulee. Niin. Hei anteeksi. Olisiko sulla antaa kolikoita? Ei oo yhtään kolikkoa. Okei. No hyvää päivän jatkoa. Ei siitäkään, mutta oli kilttipappaa kuitenkin. Seuraavasta yritetään. No niin, Jonttu yrittää. Mä kuvaan. Pari kolikkoa. Mihin sä tarvitit Ois kolikkoa? vähän jano. Meillä on vasta euro. Ja pitäis saada euro 50. Elikkä enää 50 senttiä. Ai piru, katsotaan tosta nyt. Siinä on euro. Kiitos! Hyvää päivän jatkoa. No niin, Kiitos tosi paljon, pelastit. Siis mitä euro? Euro! Me juodaan hyvin. Me juodaan muuten äijät hyvin. Come on, juttu! No niin, nyt tulee taas. Toi hype ei oo vielä mitään. Toi eurot, me saatais juomat. Kohta näette mitä tapahtuu vielä. Jos te ette kuule Jontu ääntä, niin siis vaihteeksi mä editoin jotain ja sit Jontu Hyvää päivän jatkoa.
toiset videot johtuu millä se käyttää, mutta ja tossa ei tullut mitään. Nyt tulee se, kattokaa. Joo. Olisiko sulla antaa vähän kolikoita? No joo, tossa. Paljon te tarvitsee? No, siis ei oo mitään. Avuttais kaikille juomat. Meillä on vasta 60 senttiä. No siinä on 10, ostakaa. Kerran tupla jätkällekin. Ei! Ihan oikeesti. Joo, ei mitään hei. Kiitos tosi paljon. Jeesus siunatkoon sua. Kiitos Älä lopeta! Tää ei oo käsikirjoitettu! Tää ei ole käsikirjoitettu! Mitä? Ei oo kolikoita, mutta löytyi sieltä 10. Arvatkaa mitä me tehdään. Me mennään kuule pizzalle. Me ei mennyt ees pitkää. Siis mitä kaikki... Saatiin vähän parempaa, mitä haluttiin pelkät Miettikää juomat. nyt. Me mennään pizzalle, me saadaan juomat. Kello on vasta niinku 4. Niin ja meillä on tässä vaiheessa, me aloitettiin tasan 4, kello on 12 yli. Siis tää ei myönnätte, tää ei ollut käsikirjoitettu. Me sanottiin, saadaanko vähän, että saatais juomaa. Mitä tää antaa? 10 euroa. Mitä tää antaa? 10 euroa! Tajutteks te? Meidän tuuri. Ja tästä näette, toi äijä antaa meille niin paljon hypeä tän takia, että meistä kyllä tulee vielä jotain. Tää ei jää tähän. Seuraavaksi nähdään pizzeriasta tai uusi rahakoitto. Moi. Ja no niin, me saatiin se Coca-Cola kuvaajan juoma ja meikän. Nyt aletaan menee, kun saatiin randomilta vähän rahaa. Seuraavaksi klippi on varmaan sit, kun ollaan syöty puolet. Hei, tässä ja kuvaaja. Se oli hyvin. Kato. Tähän tää meni. Siis ihan vitsi hyvä. Siis tää Coca-Cola on mennyt. Kuvaaja juoma melkein. Mun juoma melkein. Ja vielä, joo, tuu vielä. Ja nyt me otetaan vähän taukoa, niin kun palaudutaan, niin kun totta kai. Vai mitä? Hei, vai mitä? Ja sitten me mennään vielä pehmikseen tai piirtelyyn, riippuu mitä kaikki haluaa. Tämän jälkeen nähdään vaikka ulkon ja sitten käydään katsoa pehmiksi ja piirtelyn hinnat ja sitten mennään. Mä muistan, että pehmis maksoi 4 euroa 10 senttiä. Joo, ja sitten vähän money. Kaupasta vietiin pullot, mitä saatiin pizzeria, saatiin vähän rahaa. Tässä on nyt, me lasketaan. Oota. Ja meillä on paljon. 2,30 € ja tästä vielä noustaan ja nyt mennään vaikka ulos. Me mietitään mistä me mennään seuraavaksi hakemaan. Kohta pyydetään. Onko sulla kolikoita? Mulla on kolikoita. GG. Me ollaan otettu taukoa ja me ollaan löydetty pullomaasta ja saatiin tauolla pari rahaa. Ei kuvattu, mutta nyt tulee ehkä. Hyvin meni se, ei tullut pyöreä nolla. Nyt me yritetään saada. Mihin tarkoitukseen? Tää pizzeria on pizzat. Nälkä. Nälkä. No, ei vielä, mutta kyllä varmaan kohta tulee. Paljon voi antaa kuin itse. Ei edes tarvii. Ihan vaan vaikka 10 senttiä jotain. Kiitos. Mitä? Kiitos. 2 euroa. Kiitos tosi paljon, hyvää päivää. Se pullo.
Jos mä katsoin sitä Meillä on ollut vähän huonoa tuuri ja hyvää. Ollaan saatu nyt me mennään meidän koululle katsoa, onko siellä. Me halutaan saada ne pehmikset ja pirtelöt, niin se on meidän tämän päivän vika chanssi. Ja sen jälkeen vois, mutta arvatkaa mitä, huomenna tulee ensimmäinen meidän kanavan, ehkä huomenna mä julkaisen sen, mutta tai me julkaistaan. Riippuu vähän niinku miten iso pitkä sit tulee, mutta me tehdään Among Us pelivideo ensin, sit me voidaan vaikka tehdä jotain Robloxia tälle, mut katsotaan mitä te sit haluatte. kommentoikaa mitä haluatte. Moi, ei oo tullut mitään kuvaa ja sai kyllä yhden pullon löyti. Kohta toivottavasti enää 4 euroa vaan. Me tartettais se, mut nähdään jos saadaan, mut kyllä me vielä saadaan. Nähdään siinä kohtaa kun ollaan syömässä. Ehkä. Siis sori me käytiin, mut siis shoutout niin isosti. Me kerrotaan huomenna sen nimi, me ei nyt tiedetä, mutta se on Mukkulan R-kioskin vieressä ja siinä baarin keskellä, niin se oli ihan, meiltä puuttu 2 euroa. Antoi 2 euroa alennusta ja vielä niin kuin sille otti omasta rahakassasta meille 2 euroa. Niin Ja sitten vielä hymyili ihan sikahyvä henkilökuntaa. Se oli maailman paras pirtelö, mitä on varsinkin Oreo. Ja tää suosittelee suklaata. Huomenna me mennään sinne ja näytetään video paikasta ja tälleen. Mä yritän maistaa Oreoa. Joo, ja mä suklaata. Ja minä ja kuvaaja syötiin Oreo ja juotu 5/5. Siis se oli enemmän kuin 5. Mä myönnän, että se ulkonäkö ei ollut yhtä. Mä petyin siihen ulkonäköön ja mä petyin muutenkin, mutta sit kun mä maistoin. Se oli ihan hullu, mut Mä join sen koko pirtelön varmaan 30 sekunnissa. niin se oli niin hyvä, sama jostain 20 tai niin. Mut huomenna me aletaan tekemään ehkä ihan aamulla melkein Among Us video. Me yritetään ja se on mulle, kun tää laiskaa jaksa tehdä niitä edittejä. Niin. Ei oo mun se, on sun puhelin, mitä me kuvataan. No silti sä voit lähettää mulle ne editit. Sitten mä voin julkaista. No anna. Okei, mä voin antaa, niin saadaan nopeammin kaikkea. Ja niin joten nyt ois himaa päin. Ja mä myönnän kyllä mäkin oon ihan vitsilaiska. Mun olisi pitänyt tänään editoida intro ja kaikki, mutta mä en oo tehnyt vielä mitään. Mä oon kyllä... On meillä yksi sellainen. On meillä yksi semmonen pikkupätkä, mikä on mennyt tosi hyvin. Mutta sori jos tää päivä on mennyt, otetaan kuvaajaa. Mut Kuvaaja meni puskaan. niin Ja siis mulla lähti melkein kaikki matskut ja se oli hyvä katsoa Kafkutista, piti maksaa, että pystyi seivaa me omalle unohdettiin kuvaa käyttäjälle. pari hyvää juttua ja ne oli toi pirtelyytty ja pari rahakohtaa, mutta ne oli vähän tylsiä. Mut me yritettiin meidän parhaamme ja tää alku ja please, jos yksi ihminen ihan randomisti ihan esim. Dissaa meitä ja tiiäksä, vaikka heittää kommenteissa, niin sä dissaajana, jos sä oot nyt niinku katsomassa tätä loppuun, niin lähetä sun frendeilles ja seuraa ees sitä. Tiiäks, me saadaan lisää motivaatioa siitä heittereistä. Ja mä tiedän, tää menee ehkä, tätä ei tulla katsoa ehkä kuin yksi ihminen varmaan kuukaudessa tai vuodessa. Mut me noustaan vielä. Tää on niinku, tää on vasta alkuu, vai mitä hei? Niin. Laittakaa muistakaa kommentteihin, mitä meidän pitäisi tehdä. Ja meidän kaikki. kuvaaja on paras kuvaaja meidän frendeistä, mitä me löydettiin. Ketään muu ei jaksanut, ketään muu ei halunnut, paitsi tämänhetkinen meidän kuvaaja. Ja meidän tarvitsi vaan kysyä 1 kerran, muilta meidän piti kysyä ainakin 10 kertaa. Mut me yritetään edittaa niin hyvin kuin me pystyy. Vai mitä? Niin. Niin hyvin kuin me vaan niinku oikeesti. Niin kuvaajakin näyttää näin. Kuvaaja ei kyllä halua näkyä videolla, niin älkää ihmetelkö. Mut jos tulee 100 seuraajaa tai 50 seuraajaa, niin me näytetään
kuvaa ja... Vai mitä? Hän sanoi joo, mutta ei näytä. Sano vaan, puhu vaan. Sano joo. No niin. Niin. Ja huomenna hän on mukaan meidän Among Us -jutus ja Mä otan sut piikit vähän pois. Joo. takiaisia siis. Älä kävele nyt. Niin mut niinku, se on sit huomenna nähdään Among Usin parissa. Mut muistakaa, heittereet, me rakastetaan teitä.